Ei kova nukka tuli sun. Tuossa Matti Kuparisen kanssa puhuttiin ottelusarjasta ja tästä ehtoosta. Janne Vuorinen, sulla ensimmäinen kevät Porissa ja heti playoff-huumaa, täys Isomäki-areena tänäkin 6150, niin onko sulla minkälainen fiilis ja herättääks minkälaisia ajatuksia? No totta kai hienoja ajatuksia, ja kyllä silloin kun mä syksyllä tänne tulin, niin kyllä se vakaa tavoite, että playoff-kiekkoa joka vuosi täällä koetaan ja saa kokea sen hengen ja fiiliksen, mikä tietysti tää hallilla ja sen kaupungilla ja yleisesti Porissa niin kuin välittyy tästä ja tää on upeata aikaa ja tästä niin kuin pelaajat aina sanoo, että pelaajat elää, mutta kyllä urheilujohtajatkin elää tästä näistä hetkistä. Hei, paljon on mediassa keskusteltu ja syystä just Isomäen Vesta-areenan kuuntelemasta, että täysin ainutlaatuinen verta sitten mihin tahansa muuhun liigahalliin Suomessa. Amerikassa en ole pelissä käynyt, niin allekirjoitaks tämän saman homman, että meillä on täällä jotain uniikkia, mitä muualta ei löydy? No ihan täysin, että kyllähän tietysti toi hallissa, miten toi seisomakatsomo on niin kuin siinä, että se on koko hallin seisomakatso ja muu yleisö sitten tietysti yhtyy siihen fiilikseen mukaan, niin eihän tämmöisiä ole missään muualla, ainakaan Suomessa ja ulkomailla tosi harvassa paikassa. Yleensä se fanikatsomo on päädyssä tai jossain yläkulmasta jossain, mutta se on hallin parhailla paikoilla ja se on tämän hallin sydän ja pidetään siitä kiinni. Ottelusarja Ilvekselle 2-1-3 matsia on takana tänään puolivälieräottelun neljäs ottelu, niin Janne Vuorinen, minkälaisia mietteitä ottelusarja on herättänyt ja SCM-peli, onko mitä mietti? No tietysti tiukka sarja, että kotietu on ollut valttia tähän mennessä, pidetään siitä tänään kiinni, totta kai me vaaditaan se voitto myös siellä Tampereella, mutta mennään peli kerrallaan. Se on meidän filosofia ollut tämän koko kauden ajan. Ja tänään on taas hieno mahdollisuus tässä sarjassa ja joukkue varmasti syttyy tänään pelaan. Upea tuki yleisöltä tiedossa ja Ilves ehkä niitä vähän pelottaa tulla tänne. Kyllä se yleisö ja sen vauhu, mikä oli jo maanantain pelissä, niin mä oletan, että se on kyllä tänään perjantain niin entistä kovempi. Sun tehtävässä on kartoittaa pelaajia, tsekata, että mikä se meininki siellä kaukalossa on ja mahdollisesti sitten uusia pelaajia S-leiriin, niin nyt kun olet seurannut S-ia runkosarjassa ja pudotuspeleissä, niin sun näkökulmasta katsottuna onko meininki kuinka paljon erilainen, koska varmasti on? No kyllä se on ja varmaan se tulee tietysti siitä niin fyysinen kuorma, kun pelataan illasta toiseen ja se henkinen paine pitää pystyä. Ehkä vähän se kovuus lisääntyy playoffeissa ja kyllä vähän ehkä erityyppiset pelaajat aina nousee esiin sitten playoff-kielossa runkosarjassa. Piti just tuosta kysyä, että onko siellä nyt, ei tarvitse nimiä mainita, mutta onko huomannut, että tällaiset pelaat, mitkä runkosarjassa on ollut ihan ok tai ei välttämättä esiintynyt edukseen, mutta nyt playereiden aikana puhinut kukka. Onko huomannut tämmöistä? No kyllä, mä en tietysti huomannut ja kyllä mä voin nostaa Jesse Joensuun esiin, että kyllä hän on niinku playoffeissa ottanut joukkoja edestäpäin ja semmoista peliä, mitä niinku se odotetaan, se on ollut hienoa. Ja tämä on myös ollut se yksi Jesse niistä rooleista, mitä varten hän on alun perin tänne Sin takaisin tullut. Eli hän on pitänyt sopimuksesta kiinni. No joo, ehdottomasti tietysti mä en ole hänen sopimus tänne tehnyt, mutta Jesse on mulle tuttu pelaaja monen vuoden ajalta. Kyllä hänen vahvuudet niin kuin tämmöisissä tiukoissa sarjoissa ja tiukoissa fyysisissä peleissä niin ne tulee esiin. Ja sitten myös tietysti tuo johtajuus tuo kotissa ja miten pystyy liekittämään sitä joukkuetta. Ja Jesse Rinnalla on hyvä pelaamuotopelaaja. Hei, vielä tähän loppuun. Matti Kuparisen kanssa tuossa puhuttiin. Tän ehto on ennakkotunnelmista. Odotaanko Janne Vuorinen, minkälaista peliä tänään? Neljäs matsi sarjassa, Ilves niskan päällä, otteluvoiton 2-1. Odotaanko minkälaista iltaa? No kyllä mä odotan paljon fyysisempää iltaa kuin ehkä edellinen peli. Ja toivon ennen kaikkea tuomareilta, että tänään ei olisi mikään hippaheikkilinja. Että saisi mennä niin kuin roheita lätkään. Se sopisi meille paremmin, mutta katsotaan mitä sieltä tulee, että me ollaan valmiit kaikki. Annetaan miesten pelata. Juuri näin. Kiitoksia Janne Vuorinen, kiitoksia. Kiitos.